Nordic pikalainat. No se on Pekka Valkama tässä, hei. Teillä on siellä semmonen 10 000 euron pikalaina. Jos haluatte palvelua ruotsiksi, valitse 1. Jos haluatte palvelua norjaksi, valitse 2. Jos haluat palvelua viroksi, valitse 3. Jos haluat palvelua ranskaksi tai englanniksi, valitse 4. Jos haluat palvelua Etelä-Kiinaksi, valitse 75. Jos haluat palvelua mandariinikiinaksi, valitse 76. Jos haluat palvelua päärynäkiinaksi, valitse 77. Jos haluat palvelua suomeksi, valitse 78. Linjoillamme on juuri nyt ruuhkaa. Palvelemme teitä mahdollisimman pian. Linjoillamme on edelleen ruuhkaa. Palvelemme teitä mahdollisimman pian. Jos haluat vinkkejä osakemarkkinoista, valitse 1. Jos haluat tietoa termiinijohdannaisesta, valitse 2. Jos olet kiinnostunut kiinteistösijoittamisesta, valitse 3. Jos haluat mukaan kuparirahastoomme, valitse 52. Jos olet kiinnostunut avaruusteknologiasta, valitse 53. Jos olet kiinnostunut Nordic pikalainoista, valitse 54. Yhdistämme teidät ensimmäiselle vapaalle asiakaspalvelijalle. Palvelemme teitä mahdollisimman pian. Pisami pussa. Puhelu nauhoitetaan asiakaspalvelun kehittämiseksi. Ammu se alas ja tee siitä rukkaset. Maksoi 78,30 € minuutti plus paikallispuhelumaksu. Yhdistämme teidät asiakaspalvelijalle. Nordic pikalainat, Henri. No se on Pekka Valkama tässä, hei. Teillä oli semmonen 10 000 euron pikalaina, että voisiko semmoisen saada? Ette saa.